Tässähän on 70-hummanen 2-tahti jammu. Huomioikaa, että kun käytätte näin, niin nämä hymynaamat tai nämä, niin tää on vasta ihan ryyppy, että estetään ilmansaanti koneeseen ja tulee vähän rikkaampaa. Ja nämä täytyy olla näin, että sä näette, että tuolla oikeasti on kaasuläpät, mitkä aukeaa. Ja kaasuläpille on ihan oma tankonsa, niin ne kaikki 3 liikkuu tässä yhdessä ja synkassa. Ja näytetään kohta toisella videolla mitä tehdä, jos ei ole kaasuläpät synkassa. Eli nyt tässä kohtaa ajatellaan, että tämä on synkassa, tämä kaasutin, ja sitten otetaan meisseli, katsotaan jos on tarpeeksi isoa. No, taas tuolta tarpeeksi pitkää, noin. Niin näette, että tämä ruuvi rajoittaa näitä kaasuläppien liikettä. Eli näin se on auki. Ja sitten, eli näin, alas mennessä auki. Sitten kun menee ylös ja kiinni lähemmäksi tyhjäkäyntiä, niin täällä on rajoitinruuvi. Rajoitinruuvia kääntäen saadaan vapautettu stoppia ylemmäs ja silloin nämäkin menee kiinni. Mä koitan ruuvata, jos tää näkyy, että milloin toi lähtee selvästi avaamaan. Näette, sieltä tulee koko ajan pikkasen pientä, aukeaa pikkasen enemmän toi kaasuläppä tuolla takana. Eli toi pikku rako lisääntyy tai aukeaa, kun mä käännän tästä. Ehkä vähän vaikea nähdä, mutta nyt mä päästän kaikki pois, niin se menee kiinni. Niin tästä säädetään tyhjäkäynnin stoppi. Eli kuinka paljon kaasuläppää auki tyhjäkäynnillä. Ja muistatte kanssa, että täällä on nämä, mitkä käännetään myötäpäivään, eli kiinni. Ei sitten runnota millään tavalla, kun ihan rauhassa kiinni. Sitten tulee stoppi, niin tulee stoppi. Sitten käännetään riippuen, kun näitäkin kaasuttimia on samoja kaasuttimia eri tehosissa, niin tuommoiselle 40-hummasellekin, tää on 70-hummanen, mutta semmonen kierros ja 1,5 auki on hyvä. Tässä ehkä joutuu jopa 2 kierrosta tässä moottorissa laittamaan, mutta näitä auki, niitä on jokaisessa paikassa, jokaiselle kaasuttimelle yksi oma. Sitten myös muistaa sen, että kun näitä kaasuttimia säätää, niin keskimmäinen pytty käy vähän kuumempana, niin se olisi hyvä, että se saisi näistä 3 kaasuttimesta se keskimmäinen pytty vähän enemmän, niin sitä aina ehkä semmoinen 4. kierros enemmän, --0,5 kierrosta enemmän, mitä noin muille kaasuttimille. Mutta mä laitan vielä toisen videon, missä sitten katsotaan toi synkkaus. Se onnistuu 2 poranterällä. No niin, ja nyt palataan takaisin tähän kaasuttimien synkkaukseen. Se tarvitsee 2 poranterää. Toivottavasti semmonen 5-6 milliset on ihan hyvin. Ja mahdollisimman vähän kuluneita tuosta kohtaa. Se ei siinä nyt niin suurta heittoa kaasuttimien synkkauksessa, mutta ensimmäiseksi meidän täytyy irrottaa tavallaan nämä kaasuttimet toisistaan. Ja katsotaan. Mä käyn hakemaan otsalampun tuosta auton tykö, niin nähdään vähän paremmin mitä mä teen. Mutta ihan ensimmäisenä siis valoa kansalle, joka pimeydessä vaeltaa. No niin täällä on ruuvit. Tämä ja tämä. Anteeksi, nyt mä en katso kamera yhtään. Tämä ja tämä. Näistä säädetään sitten, että se on tämän alimman kanssa synkassa, koska tämä kaasuvipu täältä, kun sä siitä kauko-ohjauslaitteesta työnnät eteenpäin, niin vaieri vetää tuolta ja samalla työntää tätä, jolloin tämä kaasu menee eteenpäin. Eli alin kaasari laitetaan ensin kuntoon. Ja miten se tehdään on näin, että irrotetaan nämä. Tuosta päästetään löysälle. Mä voin näyttää vaikka tässä välissä, että nyt pistää ne. Tää on synkassa, mutta päästetään uudestaan kuitenkin.
Tässä näkyy, että nämäkin jo pitäisi lukea ensin off, eli auki, pois synkasta. Niin myötäpäivä, eli tuolla näkyy. Ja sitten päästään toi toinen tosta. Ja semmonen vanhempi herra, täytyy kyllä herraksi sitä kutsua, koska hän on oikea herra. Mun täytyy vielä katsoa, että onko ne ihan oikein kokoisia. Molemmat on 5 puokkeja, poranterät. Niin mitä me tehdään? Laitetaan tämä poranterä. Leikitään, että nämä on kaasuläppiä. Niin mä voin selittää, hitto kun mulla ei ole 3. kättä. Mutta mitä tehdään, niin odotas hetki. Mä kohta kuvaan. Niin laitetaan 1 poranterä tonne alemman kaasuläpän luo ja pitämään noin. Niin ne on saman verran auki, kun se on sitten toinen poranterä tämän toisen kaasuttimen kohdalla. Sama poranterä tuolla toisen kaasuttimen läpän alla. Niin ne kaasuläpät on tavallaan sitten samassa asennossa. Niin mä laitetaan kamera hetkeksi ajaksi alas ja mä näytän ihan kohta, mitä mä tarkoitan. No niin, nytten. Eli tämä toimii teoriassa ja käytännössä aika hyvin. Katsotaan, jos päästään näkemään. Eli otetaan tämä lamppu käteen. Eli tuolla näet, hitto ei tonne näe erkkikään. Sori kaikille erkeille. Tuolla on poranterät on kaasuläpän alla. Ja sitä painetta vasten toimii tämä kaasuläppään palautin. Niin siellä on nyt 5,5 mm rako, koska siellä on 5,5 mm poranterä. Eli samalla tavalla täälläkin on pikkuraossa toi kaasarin läppä. Niin mitä me tässä kohtaa nyt tehdään, on se, että nyt kun nämä 2 on synkassa, niin me kiristetään varovasti tämä. Ja ihan varovasti, ihan rauhallisesti käännetään. Semmoisesti, että se ottaa kiinni ennen kuin se liikahtaa se kaasuläppä. Nyt alkaa olemaan. Noin. Ja nyt me voidaan katsoa tuo alimman ja ylimmän kaasuläpän liike. Toivottavasti toi noin lähtee vielä. Mutta nyt katsotaan toi liike. Eli vaikea sitä arvioida tässä, mutta noin menee aika samaan aikaan kiinni. Toi totta kai tää ylin on vielä synkronoimatta. Selvästi eri koot tuolla eri verran auki, mutta nyt mä näytän sen tässä ylempää, kun se on mahdollista. Eli kun me ollaan nää synkattu, laitetaan 5,5 mm poranterä taas. Varovasti ei paineta mihinkään. Tonne väliin. Koitetaan vähän saada keskellä, toi jetti on ihan tossa edes, mutta vinottain se on ihan saman verran samassa asennossa. Niin, sitten otetaan vielä tämä. Toisella sormella samalla kädellä vähän painetaan auki. Noin. Niin, nyt ne kaasuläpät on taas saman verran auki. Sitten otetaan taas varovasti ruuvimeisseli ja käännetään kiinni. Täälläkin tapahtuu pientä liikettä, mutta ei se silti. Vähän voi pitää
vastaan niin kuin tästä sormella samalla, että se, mutta ei kauheasti kuitenkaan. Noniin, nyt ne on synkattu, näkyy selvästi samankokoinen pieni rako tuolla kuin täällä. Ja jos haluaa olla, tai no tonne ei saa mitään väliin noin pitkälle pientä, tai voi saadakin, mutta kyllä ne niinku saman verran on auki. Täällä et ihan synkkaa on mennyt, ja jos katsotaan, otetaan täältä vielä tyhjäkäyntiruuvia auki ja läpät menee kiinni. Tommonen pieni rako tuolla näkyy. Niin kyllä se rako on ihan yhtä pieni kuin täälläkin. Ja tonne alimpaan mä nyt en saa edes näkymään kun tossa on toi edes, mut sekin on synkattu, niin tällä tavalla se synkkaus menee. Ja sit miten sä säädät nyt, kun sulla on kaasarit synkattu, sulla oli seusruuvit käännetty tuolta myötäpäivää kiinni ja sitten vastapäivään 1,5 kierrosta auki, niin jos sä käynnistät ryypyn kanssa, lähteekö päälle hetkeksi aikaa hörähtää, ei pysy päällä, niin mä sanoisin, että avaat tätä aina semmonen puolipyöräytystä, tätä tyhjäkäyntiruuvia, ja sitten sen jälkeen aina 1/4 vastapäivää kerrallaan, niin kyllä sen pitäisi lähteä. Ja jos ei tunnu, että puolen kierroksen jälkeen, eli 2 säädön jälkeen ei lähde kone käyntiin, niin sitten kyllä otat tätä vielä, tätä kaasuläppien rajoitinta myötäpäivää, että nuo kaasuläpät aukeaa taas lisää. Mutta muista, ryypyllä se ensin lähtee käyntiin, niin sitä kokeilen ensin.